Ciao, tervetuloa messiin Wet Showhun. Me ollaan täällä Wilhelmin nakkikioskilla Hermanni Skedepuistossa sillä alla. Ja tänään vieraana on ammattifutari, kiinteistövälittäjä ja kolmosten faija, Sakari Mattila. Mimmonen on hyvä kiinteistövälittäjä? Onko siinä, pystyt sä, tiedätkö, hakee futisuraltas jotain elementtejä, juttuja ja viedä ne sinne kiinteistövälitykseen? No ihan ehdottomasti se ihmisten kanssa käyminen, että se on niinku kaiken A ja O. Mä haluan kysyä Sakari, miten se oikein yhdistää nämä kaikki elementit sen elämässä ja suorittaa niitä huipputasolla sekä käydään läpi myös tulevia EM-skaboja huuhkajan näkökulmasta. Sakke Mattila, Sakari Mattila, 13 vuotta ammattilaisena, myöskin viime vuosikymmen oikeastaan meni tuolla Euroopan kentillä. Sä oot 3 lapsen isä, myös kiinteistövälittäjä. My man, mitä ei? Ei mitään, kiitos. Kiitos, että pääsin tähän jätkän showhun vähän rupattelemaan. Kaikki on oikein hyvin. Ollut mielenkiintoinen vuosi takana ja nyt mennään uutta kohti. Toivotaan, että on kaikki aikoja kesä edessä. Muistatko niitä aikoja, kun sä pelasit Veikkausliigaa nuorena poikina oltiin? Mä pelasin IFK Lätkäliigaa ja dominoitin tuolla Tigerin vipis. Mitä muistaa niihin aikoihin? Muistat sä niistä mitään? Joo, kyllähän se on ollut tuota, tietysti kun nuorempana oli, niin silloin oli noi ajat ja silloin jotenkin kaikki pyöri sen niin kuin urheilun ja sen jälkeen sitten rokkaamisen ja niin kuin ympärillä, että se oli jotenkin hienoa aikaa ja siitä on hienoja muistoja ja tota, siitä on myöskin niin kuin luotu sit ystävyyssuhteita ja kyllä niistä jotain muistaa, mutta en mä tiedä vittiinkö niitä tavalla. Niin ei varmaan tänä päivänä tolleen 3 lapsen isänä, niin sä et ehkä ehdi miettiä tota yöelämää niin paljon kuin silloin aikana ehkä ehdittiin. Joo, kyllähän ne muuttuu tosiaan myötä sitten, että tavallaan nykyään, jos menee 11 asti, kun katsoo Netflixiä, niin se on aika myöhään. Että sä oot jo niinku wow lifea. Joo, kyllä se tietysti se oli oma aikansa silloin kun elettiin siellä ja kuulostaa nyt, että siellä elettiin, mutta siis sillä lailla, että olihan se sillä lailla aikaa, milloin vähän ehkä juhlittiin ja käytiin katselemaan, mitä siellä on, mutta nyt se on aika kaukana siitä se elämä, että arki pyörii tuossa 3 tyttären ja vaimon kanssa ja sitten ai vitsi, vähän siinä muita bisneksiä, niin ihan hyvä näin. Kuulostaa hyvältä. Mitä kuuluu Veikkausliigan arkeen? Mitä sun niinku arkeen kuuluu tavallaan joukkojen suhteet ja mitkä IFK-tavoitteet tänä vuonna? No kyllä Veikkausliigassakin kuitenkin niinku ammattilaissarja on, niin ihan tosissaan vedetään ja Suomessahan on tietysti pre-season aika pitkä, että se on 4 kuukautta ja siihen koronakaranteeni jutut, mitkä tulee päälle, että se välillä vähän pitkittyy, mutta kova treenataan pari kertaa viikossa, vedetään 2 treenit ja sitten oikeastaan 1 päivä niin kuin pyhitetään vapaaksi. Ja tota, sitten kun kausi lähtee käyntiin, niin sitten se tietysti menee aika paljon sen syklin mukana, että miten pelit on. Et esimerkiksi jos on 2 peliä viikkoon, niin sitten yritetään vähän palautua ja valmistaudutaan seuraavaan, että sitten se menee niin kuin pelien mukaan enemmän. No. Ja mikä on teidän tavoite? IFK Lätkässä mä tiedän, tavoite on aina ja ainoastaan voittaa mestaruus, joka on viimeksi tullut 10 vuotta sitten, mutta kyllä. Mikä on fudiksessa? Joo, kyllä me ollaan ehkä vähän siinä pikkuveliä, että meillä ei ole vielä niinku samanlaiset natsat, että me oltaisiin siellä kärkikahinoissa, mutta kyllä meillä on niinku tavoite just nousta sinne top 4 ja saada IFK niinku ihmisten huulilla semmoiseksi varteen otettavaksi pääkaupunkiseudun joukkoiksi, johon ihmiset haluaa ja pelaajat haluaa tulla ja ihmiset haluaa tulla katsomaan, että se on niinku ihan selkeä suuntaus, mikä seurassa on otettu nyt. Miten tuohon sun mielestä päästään, jos tavallaan ollaan halu on tommonen, niin onko se arki sellaista, että sinne voidaan päästä? Kun sä oot kuitenkin ollut voittavassakin organisaatiossa joukkueessa vuosia saatossa. Joo, no ne organisaatiot, jotka on yleensä voittavia, niin niillä on ehkä sitten niinku rahallisesti myös mahdollisuudet omiin fasiliteetteihin ja parhaisiin pelaajiin, parhaisiin palkkoihin. Ja ne ei ole ehkä ne asiat, missä me tällä hetkellä kamppaillaan IFK:ssa, vaan me yritetään luoda semmoista ammattimaista kulttuuria. Ja esimerkiksi viime vuoteen verrattuna niin me ollaan tehty selkeä linjaus siitä, että me treenataan niin kuin ammattilaiset aamuisin. Ja sit meillä on ollut tänä talvena oikeastaan varmaan Suomen parhaat fasiliteetit saatu laidattua tuolta PPI:stä, Jätkäsaaresta, okay. Suomen parasta halliin. Ja näin, että näiden kautta niin kuin yritetään saada sitä ammattimaisuutta. Ja sitä kautta yleensä se tuloskin sit tulee. Toi kuulostaa kyllä ihan saakeli hyvältä, että se on mennyt eteenpäin. Että kun mitä on mediasta lukenut, niin välillä on ollut vähän niin ja näin, mutta
sähän sä oot oikea kaveri, sä kertoo, että mitä asiat oikeasti on. Joo, kyllä. Siis on ollut aika pitkään siis turbulenssi IFK-futispuolella, mutta nyt kerrankin tuntuu siltä, että on oikeasti sillä jalat maassa ja lähdetty niinku rakentaa aika niinku sillä kädet mullassa tuolta, että ei haiteta mitään pikavoittoja. Mutta miten sä valitsit IFK eikä HJK? Sä oot klubi äijä kuitenkin, sä oot voittanut mestaruudekin siellä. Joo. No elämä vie välillä, ettei se omista valinnoista ole oikein kiinni, mutta nyt on todella onnellinen siitä, että on IFK:ssa. Ja niin kuin mainitsit tuossa, niin jonkin aikaa tuli pyörittyä tuolla ulkomailla ja sitten kuitenkin koti on Helsinki ja tietyt perhesyyt niin kuin sitten toi tänne ja siinä sitten oli oikeastaan IFK se, joka selkeästi halusi mut, niin ei mulla, se oli no-braineri sitten loppupuolella, niin kun piti päätös tehdä. Niin, ja sitten kyllähän pelaaja haluaa mennä myös sinne, mihin sut halutaan. Kyllä. Että ei sitä seurauskollisuus, toki jokainen varmaan rakastaa kuulla sitä ja tälleen hyvä keskusteluaihe, mutta kyllähän pelaaja haluaa sinne mennä myös, mihin sut halutaan. On, ja sitten itsellä oli just siinä kohtaa ehkä semmoinen palo niin kuin sillai loppumassa futikseen, kun oli isoja loukkaantumisia ja mietti sitä, että jaksaako enää niin kuin sitä samaa rumbaa tulla loukkaantumisesta takaisin ja rakentaa uudestaan kondis ja näin, mutta sitten IFK oli semmoinen projekti, mikä oikeasti niin kuin motivoi, että se toi niin kuin mulle sen kipinä uudestaan ja on kyllä ollut onnekas ja onnellinen nyt täällä Helsingissä. Onko susta tullut silleen, muistatko kun itse menit nuorena pelaa, niin siellä oli varmaan niitä mentoreita sullakin joukkueessa, niin onko susta nyt tullut itse semmoinen jonkunlainen mentori jätkille, nuoremmille? No en mä niin kuin näe itteeni ihan semmoisena Jari Litmasena jollekin joka hän oli ehkä mulle, mutta siis totta kai se on ihan selvä juttu, että kun vanhempaa mennään, niin siinä joutuu sitten jotkut roolit ottamaan vaan, koska tietää, miten asioiden pitää mennä ja sinne suuntaan pitää itse sitten työntää sitä juttua, mutta ja tietysti vaikeilla hetkillä sitten, kun pitää vastuut ottaa, niin kyllä en mä sitä pelkää. Se on niin kuin johtajan puhetta mun mielestä. Futisjoukkueessa pitääkin olla, että ylipäätänsä ammattiurheilusta, että siellä pitää jonkun ottaa se johtajan rooli. Jollekin se tulee luonnollisemmin, jollekin ei niin luonnollisesti, mutta ei ole kyllä luontaista johtajuutta ihan varmasti. Joo, omana itsenä kun pysyy, niin kyllä se usein se riittää. Mites me ollaan nyt täällä Hermannissa keittipuistossa ja Suomen suvi näyttää parasta osaamista. Tästä mä oon kuullut vähän tällaista juttua, että sä oot lomalla niin hieman stressaat. Täytyy olla 8 aamupalalla jengiä. Pitääkö tää paikkaansa? Et loma kyllä maistuu sitä sitellekin. Joo, nyt on kiva hytistä tässä. Ehkä toi viittaa siihen aikaan, kun tavallaan oli ulkomailla ja sitten tiedosti sen, että päivät vähenee Suomessa ja sitten on pakko lähteä kohtaas sorvi ääreen, niin kyllä se niinku, mitä vähemmäksi ne päivät jäi, niin sitä enemmän se alkoi niinku kolkuttelemaan, että kohtaas mennään. Ja sen takia ehkä sitä voi joku sitten lukea, että se on stressi ollut. Mutta pitääkö tämä paikkansa, että jos sä oot ollut lomamatkalla nimeltä mainitsemattoman kaverin kanssa, niin ei ole ottanut ehkä jopa huurut, että jos ei ollut 8 aamulla siellä aamupalalla. Joo, no sitten se voi olla kyllä, että jos meillä on ollut päiväohjelma, sitten siitä pitää kiinni. Sanotaan näin, että noihin maisemiin olisi tällä hetkellä ihan kiva päästä. Kyllä katsonut delfiinä ja aamiaiselta. Ai että. Mites pelkät sä hyttysiä? Täällä ei nyt vielä ole hyttysiä tullut. Ei mä pelkää hyttysiä, mutta kyllä ne pitää mökkiä ulkopuolella. Ovi kii aina. Näin mä kuulin. Mutta mennään ihan siihen alkuaikoihin. Et miksi just jalkapallo? Harrastit jotain muuta junnuna? Joo, mä oon itse asiassa ollut pitäjämään tarmus yhden kauden. Legendaarinen pita. Pitassa, joo. Mulla oli 89 selässä ja C rinnassa. Ja oikeesti? Se kyllä teipatti aina peleihin pois, että se oli vaan joku jämäpaita, mikä oli jäänyt. Kerran mä pääsin yksin läpi, vedin tolppaa. En yhtään maalia tehnyt uralla. Okei. Okay. Sitten mä totesin, kun mä olin parhaimmillaan aina alkulämmössä, kun pelattiin foodista, että se on ehkä se mun juttu. Okei, okay, eli sä kuitenkin niin kuin lätkäkammat oot pukenut ja ihan vuoden verran siis pelannut.
Joo, siis yhden talve. Ekoissa treeneissä mä muistan, kun menin sinne koppiin ja kysyin jätkin, että pitääkö olla omat kiekot mukana, niin sä voit kuvitella, kuinka paljon mä sain shittia. Mutta... Ai. Omat kiekot ekoissa lätkätreeneissä, toi on kyllä helmi. Treenasit sä sitten mitään muuta? Oliko se sitten saman tien futis? Minkä ikäinen sä olit, kun teit se valinnan? Se oli ala-asteella, että aika aikaisin kuitenkin. Ja futiksen mä aloitin siis jo niin kuin ihan nappulaan 5-vuotiaan. Ja silloin oli ehkä enemmän niin kuin pelipaita ja väri, mikä oli se juttu, joka vei. Okay. Missä joukkoissa aloitit? Oliko se klubi saman tien? pitäimmät arvo. Siis toi Malmikartanon Peto. Boom, ja, beast. Sakke beast. Joo, mutta se oli siis tämmöistä saliurheilua ja niinku futsalia nykyään sit kutsutaan, mutta niinku pelattiin saleissa talvet ja sitten kesällä vähän hiekkakentillä ja sieltä se lähti. Nykyään ei enää noita hiekkakenttiä, kun tuntuu, että jokaiseen mestaan kun menee, niin on tietysti tekonurtsit. Mutta sitten niitä junnuja tuntuu näkyvän vähemmän niillä kentillä. Oletko huomannut tällaista? Joo, se on ehkä se mikä niinku näkyy myöskin siinä nykypäivän nuorissa pelaajissa, jotka nousee sitten niinku liigajoukkueeseen ja näin, että ne on saanut aika sillä olla pumpulissa, että niillä on hyvät kentät ja olosuhteet ollut, että sitten niinku vähän vanhemmat pelaajat, niin kyllä meillä oli aina kaikki hallit ja kaikki oli hiekkahalleja ja oli tämän tyyppinen sää, kun mentiin treenaa talvisinkin, niin kyllä se niinku karakteri aina sitten kuitenkin niinku kasvatti, että se nuorisos on ehkä se puoli, niillä on ehkä vähän liiankin hyvät asiat välillä, mutta totta kai tämä on oikea suunta ja näin se pitääkin mennä, että tekonurtsiin ja tämmöisiin niinku olosuhteisiin pitää panostaa. Oletko huomannut sitten niissä nuorissa, että miten ne tulee liigajoukkueeseen? Et onks, mä huomasin itse vikoin vuosin, että tavallaan lätkässä sillä, että jos sä menet Dösa, mennä vieraspeliin, niin sinne taakse siellä istuu niinku konkarit. Joo. Niin mä menin yhteen jengiin Dösään, niin mulla ei ollut siellä takaa enää mestoi, tiedätkö? Se on jännä, miten se menee. Kyllähän se aina on noin ollut ja se on ehkä semmoinen asia, mitä nyt kun on ollut vanhempi pelaaja, niin esimerkiksi on halunnut pitää. Et nyt kun meillä oli joku sarvisauna, mä en tiedä, onko lätkän puolella ollut, mutta tämmöinen kastajaistyyppinen, niin nyt mentiin enemmän vähän vanhaa liittoa, että koitetaan saada sitä takaisin. Bussin takaosa on takaosa ja nuorille pitää näyttää paikka, mutta no miten mut hyvällä maulla. Niin, totta kai, että meilläkin oli joskus IFK:s junnuna sen junnukasten, niin siellä kömmittiin alasti, tiedätkö, kopin lattialla ja juotiin jotain lämmintä bissejä. Se oli aika väsynyt meininki mun mielestä. Tollaista ei toi kuulu, eikä se ole enää edes hauskaa mun mielestä. Ei. Mutta mun mielestä tietty respekti, että se, myöskin se kunnioitus semmoinen juttu mun mielestä, että sitä ei vaan oteta, että se niinku oikeasti ansaita. Kyllä, nimenomaan. Ja myös peliesityksille, että eihän se niinku mä tuossa mainitsin, että silloin kun on vaikeita hetkiä, niin ne on ne hetket, milloin myöskin niinku sit ne vanhat pelaajat kantelee että, ja auttaa nimenomaan niitä nuoria. Niin ja nehän loppupeleissä kantaa myös sen aika ison vastuun. Kyllä. Et kun nuoret, totta kai, nehän tulee sinne sisään ja tekee parhaansa aloittelevasta uraansa, mutta sitten kun puhutaan tuloksesta, niin kyllähän vanhemmilla on se vastuu sitten oikeasti siitä tuloksesta vähän enemmän kuin nuorilla. Nimenomaan ja ehkä semmoinen vastuu myös saada se paras niistä nuorista, että ne ei spennaa, vaan yrittää luoda semmoisen rennon ilmapiirin. Todella hyvä pointti toikin. Mites sitten, missä vaiheessa, minkä ikäinen sä olit about, kun sä niinku aloit miettiä, että okei, että musta voisi tulla ammattilainen? Mä olin 17-18-vuotias. Mä pelasin niinku HIK:n reservijoukkueessa klubin 04:ssä ja mä vähän niinku kolkuttelin sitä liigaryhmää ja sit mulla tuli ensirakkaudesta ero talvella ja mä olin aivan down ja sit mä mietin, että mulla ei ole mitään elämässä ja sit mä löysin sen niinku kipinä, että nyt mä niinku näytän itselleni, että musta on siihen, että mä nousen tonne. Mulla oli hyviä frendejä, jotka oli jo päässyt ammattilaiseksi ja niinku tavallaan näytti sen ladun, että se on mahdollista. Ja sit mä laitoin niinku ihan 247 kaikki siihen, että musta tulee paras. Ja se oikeastaan niinku sitten oli se launchi mulle, että se lähti kuin raketti siinä talvena. Ja mä pääsin hoikoon liigaryhmään ja vuosi siitä päätöksestä, niin mä pelasin Italiassa. No toi on hurjaa sille, että tavallaan tarvii tollaisen niin kuin ensirakkauden murenemisen, että tajus sen, että tiedät, niin. Sä tässä jotain tapahtuu. Ei toi varmaan, niin kuin, jos miettii, että tavallaan se, että mihin sä keskität se energiasta ton ikäisenä, niin se on vaikea oikeasti löytää se, että mä haluan
kaikkea kaiken tähän fudikseen, että kyllä. Musta tulee ammattilainen. Että se on joku juttu, mitä saattaa tapahtua monesti, että sä sit oikeasti tajut sen. Nimenomaan. Ja itse mä oon niin kuin sillä lailla herkkä ihminen, että mä elän tosi paljon tunteella, niin mä tarvitsin oikeasti semmoisen kunnon niin kuin iskun, että se on joko tai, että nyt tää lähtee tästä tai sitten ei lähe. Mutta se oli mulle niin kuin selvä homma, että nyt mä näytän, niin kuin, että musta on siihen. Ja ehkä piti käydä vähän alhaalla, että niin kuin oikeasti pääsi ylös sieltä. Jep. Ei ollut tasapaksua. No ei todellakaan, eikä mitään kädenlämpöstä, niin kuin ei tää kelikään. Mut hei, 19-vuotiaana diili Udineeseen, Serie A-joukkue. Joo. Mikä fiilis? No se oli oikeastaan semmoinen just se vuosi siitä, kun oli päätöksen tehnyt ja semmoinen olo, että vau, wow, että nyt tää niinku, nyt mä sain tämän maaliin. Ja sit lähdettiin tuntemattomaan kohti 4,5 vuoden pahvilla. Mm. Silloin ihan maailmanomistajana, että niinku, et nyt tää aukeaa tää maailma ja mä otan Ferrari alle ja niin edelleen. Oliko sulla Ferrari sinulla? Ei mulla ollut, mutta kyllä mä kattelin niitä muiden pelaajia Ferrariin sitten. Mutta se iski sitten se niinku, todellisuus aika nopeasti siihen, koska se on kuitenkin niin kilpailtu laji, tietysti jalkapallo, mutta myös se paikka, missä oli. Et siellä Udineessa oli siihen aikaan joku 65 pelaajaa. Ja, what? Ja sitten niitä lainailtiin ja mutkin lainattiin sitten loppujen lopuksi siitä niinku eteenpäin. Mut että se oli ehkä vähän heidän tyyli, että sitten niinku hyviä nuoria pelaajia ympäri Eurooppaa sainataan ja sitten katsotaan, että kuka niistä sillä lailla lähtee. Niin kuin esimerkiksi Roman Eremy, kun sitten myytiin monella miljoonalla eteenpäin. Mutta totta. Näin. Miten silloin lähit sä yksi, koska nykyäänhän on semmoinen buumi vähän, että nuoret pelaajat lähtee, niin saattaa jopa lähteä äiti messiin. Ei, kyllä mä yksin lähdin, joo. Sä lähit ihan yksin. Joo, ei se ollut mulle niinku oikeastaan koskaan semmoinen. Mä asuin täällä jo yksin Helsingissä ja mä halusin niinku lähteä yksin ja se oli ainoa oikea päätös, koska se oli niinku se tie kasvaa mieheksi pojasta nopeasti. Kokea se, että kuinka ihmiset kusettaa sua ja tiedätkö se sillä lailla, että niin. Siis suomalainen sinisilmäisyys niin kuin otettiin saman tien musta veksi. Ja musta tuli ehkä semmoinen niin kuin vähän kylmempi ja hyvä kilpailija sitten, että jos siinä olisi joka kerta mennyt, tai mä koen, että mulle se olisi, että jos mä olisin mennyt aina niin kuin äidin tai mummi patoja ääreen treeneissä, niin sitten en mä ole saanut ihan sitä samaa siitä irti. Ja mut jollekin se voi olla sitten taas toisin. No miten sitten mä oon kuullut, että Italiassa todella Fukukopissa niin pelaajat saattaa sheivaa toisiinsakin jalka- ja säärikarvoja, niin pitääkö tämä paikkansa? Kyllä. Oikeasti? Joo, joo. Oliko sä jäljellä sille ekan päivän, että hei young kid, tuus käymään suihkusta, nyt lähtee säärikarvoja? Ei, no siis se on ihan käsittämätön, miten suuri shokki se on. Niin kuin, mä en voi kuvitella. Ja niin kuin kylpy. Sillä lailla, että niinku, se on ihan normaali homma, että sä menet omalle paikalle. Siinä on toi pyyhe ja kylpytakki, että sä menet suihkuunkin kylpytakilla ja niinku tämmöisiä juttuja. Jos sä menet suihkuun ilman shampoota ja tämmöisiä, niin sä oot likainen ja okay. Oot sä niinku joku spurku. Ja niinku tälleen, että on moni juttu, mutta se sheivailu oli tietysti semmoinen, että niinku sitä katsellut. Toinen nostaa jalkaa ja sitten vähän No Man's Landilla käydään siellä. Niin kyllä niinku, silloin ei ollut ihan samanlainen somekulttuuri vielä, mutta siitä olisi saanut hyvää matskua. Ai että, no, mutta miten tommonen 19-vuotias, niin kuin sanoit, niin sä opit siellä kilpailullisuutta ja tällaista, että se sinisilmäisyys katosi, niin mitkä oli ne isoimmat kulttuurierot niin kuin italialaisessa ja suomalaisessa kulttuurissa? No kyllähän se on varmaan semmoinen, niin kuin, mä näin sen tietysti sen jalkapallokuplan kautta, että täällä oli niin kuin tosi friendimeininki joukkueessa ja oikeastaan kaikkien kanssa voisi voinut lähteä vaikka lomalle tai mitä ikinä, niin. Mutta siellä se on niin kuin kilpailua ja jos sä pelaat, niin mä en saa bonareita. Jos mä pelaan, niin sä et saa bonareita. Niin se luo aina semmoisen tietyn semmoisen niinku jännitteen siihen. Oho, nyt mä keinotan vähän tätä pöytääkin tässä, mutta joo, mä voin kuvitella kyllä ton. Ja meidän yhteinen ystävä Perpo just sanoi, että tavallaan, että jengi saattaa niinku tulla riveliikin kiinni sieltä, että se kopis. Ja sit toki se sovitaan, mutta se on niinku just se kilpailumentaliteetti ja semmoinen italialais pelan niinku, ei nyt aggressiivisuus, mutta tiedätkö, että 0-100 aika nopeasti lähtee. Joo, siis ihan oikeasti ensimmäisessä treeneissä, missä mä olin siellä, niin mä tulin niin kuin NS-isostatuksella ulkomaalaisena ja ne italialaiset ei näe sitä
hyvällä. Totta kai, niin. Sä tuut viemään meidän duuni. Niin, että tosta on maksettu paljon rahaa, että toi ottaa mun duunia. Ja mä olin niinku ekoistreeneissä Otso Ossaa vasten siellä. Oikeesti? Joo, en mä osannut kieltä. Mä sanoin vaan, siinä oli joku tilanne, missä jotain tähtipelaajaa laitettiin jaloille, niin mä vaan sanoin, että mä olin oppinut Naikin mainokset Hoga Bonito, niin mä sanoin, että hoga, eli jatka pelaamista vaan, ja sitten yhtäkkiä sieltä alkoi tulee jengi, ja sitten mä olin, että nyt mä en niin kuin voi perääntyä. Sitten mä laitoin Otsaa vasten, ja se oli niin kuin hyvä juttu, että mä tein sen, koska sitten mä sain niin kuin siitä tavallaan niin, respektit. Just tässä puhuttiin siitä kunnioituksen niin kuin saamisesta. Niin, kyllä. Ja siinä, jos sä olisit kääntynyt selää ja lähtenyt koppiin tai jotain, niin ei olisi kannattanut seuraavaa varmaan tulla hallille. Kyllä, ja sitten kuitenkin tavallaan sillä lailla, että ei voi nyt ihan henkselit paukkua mennä sinne, että kyllä niin kuin treenin jälkeen sitten mä menen antaa käden ja mä oon se äijä, joka sanoo, että sori, että mä en päin. Niin. Mutta että niin kuin, se, että ei peräänny, niin se on kyllä niin kuin tärkeä. No niin, Sakke, mutta nyt haetaan pienet safkat. Jee, ehdottomasti. Morjes! Moi! Moro. Mitä kundit? No pelkkää hyvää. Sieltä löytyy kuule hyvä lista kuule Wilhelmin herkkuja. Oi. On ripsiä, lihistä, kaikki meidän erittäin herkulliset makkarat. Mä voisin ottaa tuota grillattua makkarapihviä tuohon. Onko se vuorilainen sitten? Vuorilainen, okei. Okei, ei lähti tulla. No ei voi ottaa samaa. Mä otan tuon tulikuuma hot dogi. No niin, siinä onkin potku sit kunnolla. Että tuota. No sitähän tarvitaan. Kunnon 2.0 hodari voi sanoa. Okei. Okay. Alright, laitetaan tuossa teille niin kedat. Ihan perinteiset totta kai. Sipulit, suolakurkut. Joo, kananmuna sinne vielä. Oikein hyvä. Kunnon tota... Ai. Kunnon setti. Hyvältä tuosta näyttää. Loistavaa. Näin. Kiitos paljon. Ja sitten laitetaan vielä hodarit tosta matkaan. Elikkä reippahasti reilumpi hodari. Että kunnon patonki ja sitten vielä tuo Karolina Reaperi, niin takuu varmasti toimii. Tonne vähän tuota tuorekurkku salsaa, missä jalapeno on mukana vielä oikein kunnolla. Että aiolia tohon niskaan se toimii. Näin. Sen takia se on Hei, kolmen mahtavaa. Kerran hot dog. Kiitos. Kiitos paljon. Loistavaa. Oi että, se oli hyvä. Kyllä oli Jame, nakkikiskamestari. Taikonut meillä aikamoista pöpörtä. Joo, toi toimi toi vuorilainen aika hyvin. Kyllä toi hot dogikin eteni. Jep. Mitä sulla jäi tuolta reissulta sinne repu? Tai ylipäätänsä tuolta ulkomaan reissulta? Olet kuitenkin aika pitkää siellä. Vedit ammatiksessa niin kuin melkein koko viime vuosi 10. Mitä tuolta reissulta jäi reppu? No kyllä mä sanoin, että se ehkä suurin rikkaus, mitä mä oon saanut, on se, että pääs kasvaa yksinään niin kuin aikuiseksi. Ja se piti tapahtua nopeasti ja ymmärtää tietyt jutut ja mekanismit elämässä. Ja ehkä semmoinen just, se oli hyvä nähdä myöskin, että kun Suomessa kasvaa tiettyyn muottiin, niin se on aika kaukana siitä, mitä tuolla muualla maailmassa on, että kaikki ei aina, tai kenenkään sana ei välttämättä voi luottaa, vaan sun pitää niin kuin ymmärtää se, että missä kohtaa sä annat, avaat itsesi täysin jollekin ja missä vaiheessa sit pitää vähän eri roolia, mutta kyllä mä sanoin, että se niin kuin elämänkoulu on kaikista suuri ollut ja totta kai ei ihan uskomattomia elämyksiä jalkapallollisesti ja sitten tietysti niin kuin jotain jää sukan varten aina, mutta se elämän rikkaus, se on se paras ollut kyllä. No se on ihan varmasti, toi on mun mielestä fiksui, kun sä sanot just tolle, että se rikkaus ja se opetus, mitä sieltä on saanut, mitä ei välttämättä täältä saisi, niin se, sitä monesti niin kuin jengi ehkä dollarikuvat silmissä pelkästään menee sinne ulkomaille, eikä tajua, että mitä kaikkea oikeasti sieltä voi sitten oikeasti tarttua sinne reppuun ihan loppuelämää varten. Kyllä. Ja eikö sulta löytynyt myös vaimo ja lasten äiti sieltä? No totta kai. Se pitää muistaa kans, että tuossa viimeiset vuodet, kun oli tässä Pohjoismaissa, niin se oli Norjassa tosiaan vaimo lähti mukaan ja nyt meillä on 3 lasta kotona ja se nyt on semmoinen, mikä jää ikuisesti elämään. Meni asiat miten vaan, niin ne on niin kuin ne, mitä mä lasken sitten kyllä elämään rikkaukseksi. No ehdottomasti. Miten tuon ulkomaan reissun jälkeen niin päätös tulla Suomeen, IFK on, siitä me ollaan keskusteltukin. Sulla on tosiaan 3 ja vaimo kotona. Ja sit sä pelaat Veikkausliigassa fudista. Ja sit sä oot vielä kiinteistövälittäjä. Niin millä sä pyörit palettia? Kun mä pystyn just että käydä lätkätreenin jälkeen pelaa pleikkaria. Ja silleen, siinäkin oli jo paljon tekemistä. Niin. Ehkä ihan noin. No
siis varmaan jokainen ammattiurheilija tietää sen, että on sitä tyhjää aikaa jonkin verran, koska fakta on se, että sä et voi vetää 6 tunnin päiviä, 7 tunnin päiviä niin kuin fyysistä trackia joka päivä, vaan se on semmoinen oma lajinsa, että sun pitää löytää rentous ja sitten mennään jossain vaiheessa näin, mutta mulla alkoi jossain vaiheessa niin kuin mietityttää, että mä alan olemaan lähempää 30 ja mä käytän nämä mun tyhjät päivät, en mihinkään. Mm. Ja sitten niin kuin frendejä oli vieressä, jotka opiskelee ja jossain vaiheessa pääsee niin kuin jo pois koulustakin ja tälleen, niin mä ajattelin, että koko uran ajattelin, että mä en halua missään nimessä opiskella mitään sellaista, mistä mä en tykkää tai mikä ei olisi mun intohimo. Ja sitten oikeastaan viimeinen isku jonkin verran niin kuin tuommoista asuntosijoittamista ja näin tehnyt uralla ja seurannut paljon sitä markkinaa ja sitten mun äidillä on ollut 20 vuotta kiinteistövälitysfirma, missä on ollut itsekin mukana jollain tapaa niin kuin aina, niin sitten tuo viimeinen isku oli tuo korona viime keväänä ja silloin mä niinku päätin, että nyt mä lähden siihen messiin ja opiskelen sen niin hyvin, että musta tulee yhtä hyvä välittäjä kuin mä olin pelaajana vähintään. Mutta siis sillä lailla, että siitä löytyi semmoinen oikeasti kunnon kipinä ja nyt ne tyhjät hetket, mitä päivissä on, niin ne kyllä täyttyy aika hyvin. Mimmonen on hyvä kiinteistövälittäjä? Onko siinä, niinku, pystyt sä niinku, tiedät sä, hakee futisuraltas jotain elementtejä, juttuja ja viedä ne sinne kiinteistövälitykseen? No ihan ehdottomasti se ihmisten kanssa käyminen, että se on niin kuin kaiken A ja O. Että oli myyjä tai ostaja, niin sun pitää niin kuin olla aito ja saada semmoinen luottamus. Ja sit pitää olla asiantuntija myöskin. Ja se asiantuntijuus, sehän tulee siitä, että sä opiskelet koko ajan, missä markkinat on, mitä on tarjolla, mitä tarvitaan ja siis jatkuvaa semmoista seuraamista. Ei sitä voi feikkaa, mutta mä väitän, että mun vahvuus on ollut tällä nyt alkaneella uralla ja taipaleella se, että mä oon ihmisten kanssa hyvä. Ja se on niin kuin kaiken ajoa luottamus. No todellakin. Se on niin kuin kaiken ajoa, niin kuin sanoit, myöskin joukkojen urheilussa se luottamus. Silloin kun se luottamus on luotu joukkueessa, niin yleensä tulee sitä menestystäkin. Nimenomaan, sehän se on. Ja sit sä et varmaan mä voisin kuvitella pelkää myöskään, että sä laittaa niitä työtunteja alle. Ei. Koska susta ei ole ammattilaiset tullut vaan silleen lahjoilla ja tsägällä, ei kenestäkään. Niin se työnteko on varmaan aika semmoinen myös, mitä sä haluat viedä tonne. On, ja se on just se, mikä monesti urheilijat pelkää hirveästi sitä. Eihän mäkään ole vielä lopettanut, mutta mä niin kuin koen, että nyt kun on ollut tässä jonkin verran mukana, niin näkee, että urheilijalla on kyllä paljon annettavaa. Ja monella alalla tässä nyt on läheltä nähnyt, niin urheilijat on mennyt semmoisten ohi työpaikoissa, jossa on ollut ihmisiä hakemassa, joilla on paljon parempi koulutus tai työkokemus. Että se on, siitä kyllä ihmiset arvostaa sitä. Mä oon kyllä ihan samaa mieltä nyt kanssa siitä, kun on lopettanut, niin että kyllä urheilijoilla on ihan sikana niin kuin varmasti myös kysyntää, jos on vaan niin kuin oikeasti intoa tehdä ja heittäytyy täysin siihen, mitä haluaa koskaan tehdä, niin ihan varmasti on uran jälkeenkin duuni vielä tarjolla. On, ja hyvät rekryöijät, ne ei kato papereita, vaan ne katsoo aina ihmistä. Ja sen näkee aika nopeasti. No toi on kyllä myös hyvä pointti. Miten Veikkausliigassa ylipäätänsä, niin kuin opiskeleeko teidän jengistä esimerkiksi paljon niin kuin hemmot ja tälleen? Onko se ihan ok opiskella, koska silloin kun mä pelasin vielä itse, niin se oli tavallaan ihan ok, että se lähtee opiskelemaan, mutta tuntui silti, että se vähän niin kuin on, että no kumpaan sä nyt sitten keskityt? Et tuetaanko Veikkausliigassa kyllä tota sillain niin kuin oikeasti kunnolla? No Veikkausliiga on vaikea sanoa, että niin kuin miten se, mutta esimerkiksi pelaajayhdistys koittaa koko ajan luoda semmoisia teitä ja niin kuin, että se olisi helppoa pelaajille. Ja monet pelaajayhdistykset, esimerkiksi nyt Tanska on aika vahva pelaajayhdistys, niin he ottaa kyllä niin kuin aika paljon koppia myös muista maista, Ruotsia ja Suomea. Ja täällä on monet hyvätkin ja kokeneet pelaajat opiskellut myös uran aikana. Että en mä niin kuin näe, että se olisi mitenkään häpeä tai mitenkään noin. Ja sitten myöskin tuolta maailmaltakin näkee joku Chiellini, Juventuksen kapteeni, niin tiedätkö sä, uran aikana on opiskellut itseasiassa määsteri. Mä en tiedä mikä se oli, mä en muista, mutta siis ihan määsteriksi. Todella. Ja niin kuin tommosia tapahtuu ehkä enemmän nykyään kuin 20 vuotta sitten tai 10 vuotta sitten. Että se on niin kuin
ihmiset näyttää sitä jotenkin, tiedätkö, muutenkin tuntuu, että futarit niinku on jotenkin aina vähän lätkäpelaajia edelleen. Se oli vähän niinku lukioskin, tiedätkö, että musta tuntuu, että futarit saa aina ne parhaat daamit ja ne oli jotenkin parempia koulussa aina ja oli tyylikkäämpiä kledijuvia. No joo, siis mä en tiedä, lätkäkulttuuri on ehkä ollut semmoinen niinku vaikea sanoa, että mä en ollut ikinä sillä kunnolla sisällä, mutta kun ulkopuolelta on kattonut ja frende ei ollut, niin kaikki on aika lailla samasta muotista, että on CCM-lätsä on toisinpäin kuin futareilla, tiedätkö, joku snapback, en mä tiedä, mutta siis... No mutta toi on oikeasti aika totta. Niin, sillä lailla, että mutta sitten taas niin kuin täällä Suomessa onhan niin kuin lätkä ihan ykkösjuttu ollut, että se on taas se, mitä me ollaan katsottu, että me aina haluttaisiin Veikkausliigastakin, että me oltaisiin samanlainen kuin liiga ja niin kuin samanlainen, tiedätkö, yleisövirtaus olisi meidän stadioille, kun on tuohon niin Nordersjönin kadulle ja näin. Et se on vähän semmoinen isoveli pikkuveli, miten pääsen kattoo. Mut noista faneista puheen ollen, niin Study Kingit, ne on kyllä oikeasti Suomi-futiksessa ainakin mun mielestä niin kuin ykkösi. Joo, on siis ihan, ei mitään kysymystä, että kyllä Study Kingit on, silloin kun 10 vuotta sitten pelasi HJK:ssa, niin IFK:han ei ollut vielä liigakartalla silloin ja ne ei ollut niin näkyviä, mutta kyllä sitten nyt kun on tavallaan IFK on päässyt kunnolla Veikkausliigaan ja sillä lailla saanut sen statuksen sinne, niin kyllä Kingitkin on kasvanut koko ajan ja ollut niin kuin, niiden edessä on oikeasti makea pelaa. Ihan sale. Ja mitä sä sanoit, että tuossa Veikkausliiga kun alkoi, niin ne oli siellä, kun ei päässyt vielä yleisökatsomoihin, niin siellä oli rakettishow siellä areena ulkopuolella menossa. Joo, sinne oli kerääntynyt kallioille monipäinen kingiryhmä ja sieltä oikeasti lähti raketit ja kunnon soundit, että se on kyllä se motivoi ja se on niinku hyvä tuki meille ollut. No todellakin, ja mitä noi derbyt itse käynyt tsiikaan, niin niissä on kyllä oikeasti silleen ihan kuin ei olisi Suomessa edes. Joo, siis ne on ihan kansainvälistä tunnelmaa, että siellä on heppapoliisia ja pikku kundi, joka huudattaa niinku faniryhmää kaduilla, että kyllä se on niinku, se on makea ja vörtti myös ihmisille, jotka on niinku täältä Helsingin ulkopuolelta, että kannattaa tulla niihin matseihin tsiikaan. No todellakin. Missä sitten tuolla ulkomailla pelatessa, niin missä oli siellä niinku kovimmat fanit? Kyllä varmaan Serie B:ssä, kun mä olin Ascolissa. Se oli vähän niinku etelämmässä, ja mitä etelämmässä Italiassa menee, niin sitä hullummat ne fanit on ja fanat. Ja se oli semmoinen pienempi seura, mitkä on niinku tavallaan ainoastaan se kaupunki on se fani. Ja siellä oli makeit sitten semmosia derbypelejä niinku siellä alueella, ja ne oli kyllä oikeasti semmosia niinku, että siellä kun tuli takkiin, niin tiiliskivet saattoi odottaa siellä, että bussi kivitetään. Joo, siis sillä lailla, että kyllä siellä, niinku, siellä on passioni. Mutta kyllä urheiluun jotenkin kuuluukin se tunne. Okei, tuommoinen ylimenevä ja uhkaava käytössä ei millään lailla kuulu, mutta mun mielestä tunne on siisti nähdä niinku pelaajilta ja katsojilta. Että semmoinen kädenlämpöinen ei oikein urheilussa toimi. Ei. Ja niin kuin puhuttiin tuossa aiemmin, niin kyllä ne niin kuin tunteiden ääripäät on ne, jotka motivoi. Että sitten kun sä oot niin kuin suorittanut huonosti, niin se pitää ja saakin kuulua. Mutta totta kai kaikki uhkailu ja tämmöinen, sehän ei kuulu asiaan. Elämä on tunteita ja niitä pitää näyttää mun mielestä. No sä oot paljon nähnyt uras aikana ja valitettavasti niin kuin loukkaantumista kuuluu myös siihen. Mutta ei mennä niihin nyt sen enempää. Mutta mitä jos sun lapset haluaisi pelaa futista ammattilaisena, niin olisiko se tie, mitä sä suosittelet? Kyllä mä suosittelen. Kyllä mä sanon, että oli se mikä tahansa ammatti, mutta niin kuin urheilun puolella, mutta kyllä se, niin kuin, se kasvattaa se, että sä et menesty, mutta myös se, että sä menestyt. Että sä opit kummastakin sen, että miten sä käännät sen surun onneksi ja näin, niin ne on kuitenkin semmosia, mitä ei koulupapereista välttämättä niin kuin opi. Että totta kai, jos tyttäret haluaa pelaa, niin kaiken niin kuin tuen annan, mutta et myös haluan heidän oppivan sitä kautta, että ei kuitenkaan liikaa niin kuin sit pumpuloi. Niin, ja varmaan pystyy sitten niinku faijan tietysti kertoa, että ei ihan niin diipisti kuin ehkä itse, ainakin itse oma lura, niin joskus mietti vähän liian diipisti ja liian pitkään jotain epäonnistumisia, niin niistä nopeammin ainakin pääsee sitten yli. Kyllä, joo, se on ihan tärkeä ja se on just se, mikä iän mukana aina tulee tajua, että se ei ole kaikki kaikessa. Hei, mites mennä noihin huuhkajiin? Miten järjettömän iso saavutus tämä kisapaikka on ylipäätänsä niinku koko Suomi-futikselle?
No kyllä se on semmoinen statuksen nostaja koko ammattikunnalle meille, että kuitenkin ihan lonkalta heitän, siis 95% niistä pelaajista, jotka siellä on, niin ne on vetänyt Veikkausliigankin läpi ja kasvanut täällä meidän liigassa ja sitten siitä lähtenyt muualle maailmalle, että se niin kuin meidät mielletään nykyään paljon varten otettavampana liigana kuin ennen ihan niin kuin Suomessa. Se nostaa aina osakkeet, että jos miettii vaikka Islantia, joka aikoinaan meni MM-kisoihin ja EM-kisoihin, niin yhtäkkiä kaikki Pohjoismaat alkoi, tai yleensäkin Euroopassa alettiin skauttaa pelaajia sieltä. Ja nyt varmaan käy vähän sama täältä, että meillä ei ole mitään supertähtiä joukkueessa niin kuin ennen ollut, mutta ihmiset näkee, että täältä tulee hyvin joukkuepelaajia. Se on varmaan se, mikä nyt nopeasti tullaan näkemään. Sitten tietysti se, että harrastajamäärät tulee varmasti kasvaa, kun on taas semmosia tyyppejä, ketä katsoo ylöspäin ja arvostus on. Niin ja sitten muistaa itsekin joskus junnuna, ei voi edes kuvitella, mitä se on niin kuin tämän päivän jollekin futisjunnuille, tiedätkö, kun katsoo tai EM-skaboi, niin se oli saman tien, kun peli loppui, mentiin vielä pihalle pelaat. Kyllä. Ja se tulee olemaan niin kuin itsellekin ihan uskomaton fiilis katsoa, että niin kuin Suomi on EM-kisoissa. Niin. Et niin kuin se on tosi makea juttu ja vielä siistimpää tietysti kaikille noille junnuille. Niin ja säkin tunnet hyvin sitä joukkuetta ja itsekin ollut siellä niiden mukana aikanaan. Mutta mitä sä oot sitten tosta keskustelusta mieltä, että kun erät pelaajat, esimerkiksi Perpa, lopetti maajoukkuuransa sen jälkeen, niin kisapaikka varmistui. Ja sitten on tullut tällaista jotain, että joo, että ei ne pelaajat, ketkä ei ollut nostamassa tai viemässä meitä sinne, niin niiden ei kuuluisi tulla sinne. Mutta se on ammattiurheilu ja teet sä mun mielestä parhaat kuuluu siihen jengiin. Ihan sama, oot sä ollut sitä tekemässä vai et? Joo, kyllä se vähän noin on. Tietysti jokaisella on omat syynsä ollut aina siihen päätökseen, että miksi on lopettanut. Joku pelaa jenkeissä eikä pysty matkustamaan millään joka tapahtumaan ja jollain on loukkaantumisia, jollain tulee ikää, että siellä on erilaisia syitä, mutta et sit sitä pitää ehkä tarkastella myös siinä, että et onks ne sitten ollut kuitenkin niinku aitoja syitä, että jos joku on loukkaantumisten takia vaikka pois maajoukkoista jonkin aikaa, niin ja saa kropan kuntoon ja sitten onkin käytettävissä, niin totta kai silloin se on eri juttu, mutta et jos se on sanonut vaan sillä, että nyt ikä tuli vastaan ja sitten kisat tuleekin ja tulee takaisin, niin sitten se on vähän eri juttu tietysti, mutta että niin. Ne on yksilöllisiä juttuja, vaikea siihen silleen kommentoida. No sä oot tosiaan mun sanoa, että sä oot pelannut noiden jätkien kanssa, niin millainen se ydinryhmä siinä jengissä on? No se on aika kiinteä, koska moni on niinku kasvanut just sieltä junnuajoista tai junnumaajoukkueesta tohon itse asiassa vielä Markku Kanervan kanssa. Kanervahan on ollut 88 ikäryhmien oikeastaan coachi sieltä junnuajoista asti ja 21 siis pitkään. Niin se on se sama ryhmä, joka siinä on ollut pitkään mukana ja myöskin se ryhmä, joka sai aika paljon sontaa tuossa jossain vaiheessa. Siinä mielessä niin lopettiinko jopa ne jotkut sen sonnan takia? Niin, voi olla, että osa asia oli siinä. Niin, mutta että tavallaan se oli ehkä aika turhauttava vaihe ja itsekin oli just siinä vaiheessa mukana, niin näki ja koki se aika niin kuin läheltä. Niin se, että nyt sitten on pelkkää haippia ja champagnea, niin se on niin kuin musta aika makea juttu. No, millainen mies on Markku Kanerva? Säkin oot hänen alaisuudessa pelannut. Kyllä Markku Kanerva on aika analyyttinen valmentaja ja se on just semmoinen tyyppi, jolla ei ole, niin kuin, tai futis on varmaan 247 hänen niin kuin ajatuksissaan. Et tosi paljon katsoo klippejä, seuraa ja analysoi pelaajia, tosi analyyttinen, mutta myös mun mielestä ehkä siinä mielessä hyvä johtaja, että sitten tiedostaa, että tarvii ympärilleen semmoisia erilaisia karaktereja. Oikeastaan se ehkä, mikä siinä on natsannut nyt Huuhkajissa, niin siinä on aika kova niin kuin taustaryhmä. Erilaisia räiskyviä persoonia ja sitten on herra maisteri itse, joka on hyvin rauhallinen ja näin, mutta että siinähän on hyvä johtaja kyllä. Joo, jotenkin itselle välittyy hänestä semmoinen lämmin ja semmoinen ihmisläheinen, mä en tiedä mitä se siellä kopissa on, mutta hänelläkin ilmeisesti niin kuin opettaja tausta, että tavallaan pedagogiikkaa löytyy ja tavallaan ymmärtää, mitä se kasvattaminenkin on, koska monestihan se on kasvattamista noissa joukkueissa, ettei välttämättä huutoutu niin paljon kopissa, vai tuleeko? Ei missään nimessä ole semmoista, että kyllähän on tosi sillai särmä kyllä, että jos pitää jotain sanoa, niin kyllähän sen sanoo ja sitten sen tietää, että jos vaikka puoliajalla jotain sanotaan, niin sen tietää, että huomenna palaveri sitä katsotaan 15 minuuttia klipiltä, että siinä mielessä niin kuin,
kyllä sieltä palaute tulee, mutta niin kuin varmaan välittyy, niin aika tommonen sillä rauhallinen valmentaja. No mitkä sä näet sit niinku huuhkajien oikeesti realisesti mahdollisuudet näissä kaboissa? Et mä pitäisin ite niinku yhtä voittoa noista lohkopeleistä. Yksi voitto, niin se on jo jackpot. Mä pitäisin sitä niin. Joo. Totta kai mä toivon parasta. Niin, siis nyt täytyy muistaa, että mennään kyllä niinku aika absoluuttiseen huipputurnaukseen. Niin se on Tanska, Venäjä, Belgia vastustajia. Niin, ja Venäjällä aika kovat paineet menestyy kuitenkin niinku. Puhutaan osittain kotikisoista ja Belgia niin kuin tällä hetkellä ihan top maa. Mm. Tanska, no kotikisat myöskin, mutta siis sillä niin kuin ei tule ole helppoa. Ja niin kuin sanoin, että yksi voitto, niin kyllä mä sanoin, että se on kova suoritus. Mutta sitten taas se, että no yksittäisiä pelejä kaikkea voi tapahtua ja jos kaikki on hyvin ja Teemu painaa 3 byyriä joka peli, niin sitten se on taas jatkopelit siitä, mutta että unelma elää ja kukaan ei voinut, tai monta kymmentä vuotta Suomessa ajatellut, että emme mennä koskaan kisoihin ja nyt ajatellaan, että ei välttämättä mennä jatkoon, mutta toi ryhmä on sellainen, että ne on kyllä näyttänyt tietä ja voi olla, että tapahtuukin jotain hyvää. Niin ja siitä urheilu on kyllä niin siisti, että se yhtään peli ennen kuin se lopputulos on oikeasti siellä taululla ja summeri on soinut, silloin se peli on päättynyt. Silloin tiedetään lopputulos. Tässä voidaan spekuloida ja pelaajanakin se on siistiä, että oikeasti ketä vaan vastaan on oikeasti mahdollisuus voittaa. Kyllä. Se on just se ja se on tuossa ryhmässä ehkä se vahvuus tällä hetkellä, että ne oikeasti aidosti miettii sitä, että kuka tahansa tulee vastaan niin kuin nyt oli treenipeli, okei, mutta Ranska meni kumoon, tiedätkö, ja näin. Niin se antaa aina uskoa sit niihin tosipeleihin myöskin. Niin ja toi jengi on myös oppinut voittamaan, tiedätkö, että sekä ei tuu silleen näin. Ei, ja se on ehkä ollut se meidän perisynti Suomessa just, että joo, no lopussa kuitenkin Ruotsi menee ohi ja niin kuin sillä lailla, niin. Sitä ei enää ole. Sitä ei kyllä enää todellakaan, ja niin. Se nykynuoriso on myös mahtava nähdä siitä, että niitä ei paljon kiinnosta oikeasti tuommoiset vanhat jutut. Jep, niin. Ja se on oikeasti se ainoa tapa menestyä, koska sun pitää uskoa itseesi ja sun pitää olla tosi, tosi kylmä voittaja. Se on just näin, Sakke. Hei, tää on ollut huikea, että meillä alkaa vähän aika loppua tästä. Tää on ollut ihan jäätävää, niin kuin kirjaimellisesti. Yes. Jäätävää keskustelua, hyvää läppää ja voisin jatkaa tästä vaikka kuinka kauan. Mutta tähän loppuun mulla on semmonen Wet Show Facts-kohta. Ja koita vastaa näihin aika nopeasti. Joo. Eli kuka on kovin stara, kenen puhelinnumero sulla on? Se voi olla näyttelijä, muusikko tai ihan presidenttikin. Ketä on se kovin stara? Scott Parker. Aika leija. Jos toisi jalkapalloilija tai kiinteistö välittää, mitä sä luulit, että sä tekisit? Päiväkodin opettaja. Tosi kova. Sus kyllä olisi. Sus on semmoita lämpöä ja herkkyyttä, mitä siellä päiväkodissa varmasti opettajan tarvii. Mm. Sulla on monta lempinimeä. Mikä on niistä sun mielestä paras? No doubt. Seksi Sakke. Ladies and gentlemen. kova. Mikä on lempidrinkkis? Mojito. Mitä sulla on liikaa? Ei mitään. Mulla on elämä hyvin balanssissa nyt. Minkä neuvo antaisit 15-vuotiaalle Sakelle? Koita elää hetkessä, joka hetki. Älä ressaa liikaa. Kiitos niin paljon, Sakke. Hei, Sakari Mattila, ladies and gentlemen, seksi Sakke. Kiitti äijä. Kiitos. Kiitos kaikille katsojille ja kuulijoille sekä Sakelle. Seuraava Wet Show Wilhelm Nakkikioskilta taas kuukauden päästä. Ja silloin vieraana on vapaaottelija ja aito turkulainen Teemu Pakaleen. Nähdään silloin. 30 sekkaa, niin mä pääsinkin sieltä tulos, mut kannettiin.